Police in Turkey have recovered a Bible thought to be 1,000 years old. Now, this is quite a discovery. Fragments of a biblical scroll. Turkish authorities have confirmed that an ancient Bible thought to be 1,500 years old. Yleisiä riivauksen merkkejä riivatuksi väitettyjen ihmisten mukaan valaktina tunnettu demoninen olento on esiintynyt useissa elokuvissa, vaikka olento itse asiassa perustuu 1600-luvun teksteihin. Tässä näytetään, että valaktilla on kyky tehdä useita loitsuja. Että valaktilla on kyky hallita useita käärmeitä ja saada ne tekemään tahtonsa, vaikka se ei olekaan nunnan muodossa, sitä käsitellään pitkään kirjassa Salomon pieni avain, jota historioitsijat kuvaavat sekoitukseksi loitsuja, luontomysteerejä ja muinaisia viisauksia. Lukemattomia samanlaisia olentoja kuvataan eri romaaneissa, joista monet sijoittuvat historiaan, joista monet ovat kadonneet historiaan. Jotkut arvelevat, että lukuisia niteitä on piilotettu Vatikaaniin, eivätkä ne luultavasti koskaan näe päivänvaloa. Uskonnolliset asiantuntijat Italiassa ja Irlannissa, mukaan lukien sekä Vatikaanin että anglikaanien papit, ovat yhtä mieltä siitä, että demoninen riivaus näyttää olevan tärkeä teema nykypäivän kulttuurissa. Sekä uskonnolliset että tieteelliset asiantuntijat olivat kuitenkin varovaisia hengellisen hyväksikäytön vaaroista. Isä Dino, manaaja Sisiliasta, väittää, että kirkko on tietoinen keskustelusta ja uskosta manauksiin, mutta manauskoulutus on välttämätöntä, koska manaajat tekevät virheitä. Isä Collins Irlannista on puolestaan todennut, että irlantilaiset hakevat häneltä neuvoja ja apua päivittäin. Hänen neuvojaan ja apuaan demonisiksi koettujen voimien käsittelemiseksi kysyntä on kasvanut valtavasti viime vuosina. Useissa Uuden testamentin raamatullisissa tapahtumissa mainitaan, että Jeesus ajoi demonit ulos pahuuden riivaamista kärsivistä. Katoliset papit uskovat, että riivausta on olemassa, erityyppistä riivausta. Äkillinen järjettömyys, pakkomielteinen ajattelu ja halu lopettaa oma elämä, tämä ilmenee yleensä painajaisina unina, joissa uhria kiusataan jatkuvasti, kun uhri menettää tajuntansa. Olento pakottaa hänet toimimaan vastoin moraaliaan tai tahtoaan, hallitsemaan kehoaan tai lähettämään uhrin onnettomuuden kierteeseen. Riivaus sellaisena kuin me sen tunnemme tapahtuu, kun saatana hallitsee uhrin kehoa tai lähettää uhrin onnettomuuden kierteeseen. Riivaus sellaisena kuin me sen tunnemme on sitä, kun saatana tai joku muu demoni ottaa täydellisen vallan ihmisen kehosta ja käyttää sitä väärin vastoin hänen tahtoaan astiana. Katolisuudessa tämä nähdään usein osana uhrin vastuuta siitä, että hän on tehnyt jotakin päästääkseen saatanan vallan elämänsä. Demonit, jotka saastuttavat esineitä, eläimiä tai jopa taloja, tunnetaan nimellä alistumisesta. Taas on kyse silloin, kun henkilö luopuu oman vapaan tahtonsa hallinnasta ja hyväksyy sen, että hänen kehoaan käytetään epäpyhänä välineenä. Muita riivauksen merkkejä ovat esimerkiksi yli-inhimillinen voima, kyky kommunikoida vierailla kielillä, tieto hämäristä asioista, joita uhrin ei pitäisi tietää, harhaoppisuus, viha ja katolisen opin mukaan demoninen riivaus voi tapahtua hengellisen ongelman seurauksena, eikä mielisairaustilanteita pidä sekoittaa epäpyhään vaikutukseen. Eksorkismit ovat sallittuja vain piispan tiukan auktoriteetin alaisuudessa ja niiden on noudatettava tarkkoja ohjeita. Valitettavasti tällaisia lakeja noudatetaan harvoin käytännössä, sillä monet turvautuvat epävirallisiin eksorkismeihin. Ihmiset kääntyvät epävirallisten manaajien puoleen sen sijaan, että yrittäisivät saada luvan Vatikaanilta. Harvat, jos mitkään varhaiskristilliset kirjoitukset, joita ei ole sisällytetty Uuteen testamenttiin, ovat hämmentäneet ja kiehtoneet nykylukijoita yhtä paljon kuin Tuomaksen evankeliumi on helppo ymmärtää.
miksi Tuomaksen evankeliumissa on esitetty näkemys kristinuskosta, joka on silmiinpistävästi jopa radikaalisti erilainen kuin mitä useimmat ihmiset nykyään ajattelevat kuullessaan sanan kristinusko. Ja tämä näkemys puhuttelee voimakkaasti nykyaikaisia itsenäisesti ajattelevia hengellisiä etsijöitä, niin kristittyjä kuin ei-kristittyjäkin. Tuomaksen evankeliumi on kokoelma satoneiotostää, Jeesukselle uskottua sanontaa, eikä kertomus Jeesuksen elämästä. Jotkut näistä sanonnoista ovat sanontojen käsittelyä. Sanonnat ovat käsittelyjä sanonnoista, jotka löytyvät Uuden testamentin Matteuksen, Markuksen ja tai Luukkaan evankeliumeista. Yhden niistä numeron 17 mainitsee myös apostoli Paavali 1. Korintilaiskirjeen 21. Luvussa muita Tuomaan evankeliumin sanontoja ei löydy mistään muualta. Sen apostolin nimi, jolle teksti on liitetty, on ratkaisevan tärkeä, jotta voidaan ymmärtää Tuomaan evankeliumin kokonaismerkitys. Ymmärretään, että apostoli, jolle teksti on liitetty, on se, jolle teksti on liitetty. Tuomaksen evankeliumi on sanomattakin selvää, että apostoli Tuomas ei ollut evankeliumin todellinen kirjoittaja, aivan kuten apostolit Matteus ja Johannes eivät olleet heille uskottujen Uuden testamentin evankeliumien todellisia kirjoittajia. Nimi Tuomas tarkoittaa kaksosta sekä aramean että syyrian kielessä kirjoituksissa. Tuomas esitellään Jeesuksen kaksosena jonain, josta on tullut hengellisesti samankaltainen Jeesuksen kanssa. Tuomaksen evankeliumin ja Uuden testamentin evankeliumien kanssa ja Tuomaksen evankeliumin sanontojen versiot eroavat selvästi Uuden testamentin versioista, aivan kuin Tuomaksen evankeliumin kirjoittaja olisi hyödyntänyt joitakin evankeliumien suullisia ja kirjallisia lähteitä, eikä niinkään evankeliumeja itse. Erityisen merkittävää tässä suhteessa on se, että joitakin Jeesukselle liitettyjä Uuden testamentin lausumia, jotka olisivat edistäneet Tuomaksen evankeliumin teologista päämäärää, ei ole mukana. Useat varhaiskristilliset kirjoittajat mainitsevat Tuomaksen evankeliumin tai lainaavat sitä, mikä viittaa siihen, että se oli suosittu myöhemmässä antiikissa, vaikka se oli yhteisesti tukahdutettu. Sitä käytettiin vielä 5. ja 6. vuosisadallakin. Nykyäänkin siitä on jäljellä 2 kappaletta. Toinen on hajanainen kreikankielinen toisinto, joka on kieli, jolla se luultavasti alun perin kirjoitettiin. Toinen on lähes täydellinen koptinkielinen käännös Nakamadi-kirjastosta. Egyptiläisille on ominaista hieroglyfien kirjoittaminen ja tapahtumien kirjaaminen, mutta heillä oli myös käsikirjoituksia, joista vanhimmat ovat pyramiditekstit ja kuolleiden kirja. Nämä tekstit sisältävät sarjan loitsuja ja uskonnollisia seremonioita, jotka liittyvät kuolemaan ja kuoleman jälkeiseen elämään. Nämä tekstit liittyvät suureen määrään myöhempien papyruskääröjen kanssa, sisältävät mystisiä kaavoja terveydelle ja hyvinvoinnille, mutta niissä on myös kirouksia niille, joita harjoittaja pitää vihollisinaan. Muinaisen Egyptin kukoistuksen myötä nämä tekstit tulivat yhä enemmän osaksi älyllistä sivilisaatiota, mutta yksi asiakirja erottuu edukseen epätavallisempana. Tämä väitetty teksti on Egyptin rituaalisen voiman käsikirja, maaginen kirja, jonka oletetaan sisältävän kadonneen kristillisen lahkon salaisuudet. Tämä rituaalisen voiman käsikirja on 20 vuotta sitten ilmestynyt. Tämä rituaalisen voiman käsikirja on 20-sivuinen pysyvä kirja, joka on kirjoitettu koptiksi. Koptiksi on kreikankielinen egyptiläinen kieli, joka keksittiin 2. vuosisadalla EAA. Se sisältää erilaisia loitsuja ja kirouksia, joita ei löydy mistään aiemmasta kirjasta, mutta teos on kunnianosoitus salaperäiselle keskushahmolle nimeltä Baktiota Patiota, jota pidetään käsikirjassa esiintyvien 49 käärmelajin suurena herrana. 49 käärmelajia käsikirjassa on piirre,
jota ei löydy mistään muusta teoksesta. Jotkut tutkijat uskovat, että viittaus Seht on viittaus Sithiana kuin isä tämän tekstin, joka näkee Jana ovat salaperäinen harhaoppinen varhaiskristillin Enlahko, joka oli sukupuuttoon kuolemisen partaalla 7. vuosisadalla JKR. Mutta tämä selitys ei selitä mitään patiotan merkityksestä tai työn epätavallisesta luonteesta. Merkitys patiota tai epätavallinen sekoitus kristillistä ja okkultista perinnettä. Raamatun kirjassa on edelleen Aatamin isoisoisän poika ja Nooan isoisoisä, koska hän johti pyhää ja uskollista elämää. Herralle häntä kutsutaan myös isä Methusela, pisin elävä ihminen aikana hänen yli 3 vuosisataa maan päällä. Hänellä oli useita jälkeläisiä. Kirja koostuu edelleen sarjasta erilaisia monumentaalisia teoksia. Niissä esitellään edelleen tärkeitä käsitteitä, kuten palkkio, rangaistus, maailmanloppu ja viimeinen tuomio. Ensimmäisen kirjan luvut 6-36 käsittelevät pääasiassa enkeleitä, elämänpuuta, Jerusalemia ja maailmankaikkeutta valvojien. Kirja kertoo tarinan langenneista enkeleistä. 1 Mooseksen kirjan luvuista 6-4, jotka vietteli naisia, loivat nefelimit ja opettivat ihmiskunnalle syvällistä tietoa, joka lopulta johti suureen vedenpaisumukseen, ja heidän tuhonsa. Termi nefilimit viittaa langenneisiin, jotka kuvataan jättiläisihmisiksi Jumalan poikien, ja nefilimien välistä suhdetta voidaan tarkastella eri tavoin. Jotkut uskovat, että Jumalan pojat ovat langenneita enkeleitä ja että he ovat hyvin pitkälti ihmisnaisten jälkeläisiä. Tämä näkemys mainitaan vielä tässä ensimmäisessä kirjassa, mutta ei mitään. Tätä näkemystä ei mainita missään kanonisessa juutalaisessa lähteessä, ja se on edelleen laajalti esillä. Nefiililäisiä kutsutaan tässä ensimmäisessä kirjassa myös jättiläisiksi, mikä näyttää sopivan yhteen valtavan kokoisten ihmisten kanssa. Nefiililäisten ilmeisen jättiläismäisyyden sanotaan johtuvan niiden yliluonnollisesta alkuperästä, vaikka jotkut ovatkin väittäneet, että on teologisesti ongelmallista väittää, että enkelit tai demonit voisivat fyysisesti lisääntyä ihmisten kanssa. Vähemmän yliluonnollisen näkemyksen mukaan nefiililäiset olivat pohjimmiltaan syntisiä ihmisiä. Jotkut teologit uskovat, että Jumalan jälkeläiset polveutuivat Aadamin vanhurskaasta pojasta ja että he eivät olleet paljon elämää hänen perheenjäsenistään, jotka hylkäsivät Jumalan tätä hyvänä näkemyksenä tunnettua kantaa, kannattivat Pyhä Augustinus ja muut kirkkoisät. Hyvää näkemystä laajennettiin usein ajatuksella, että ihmiskunnan tyttäret, jumalattomat naiset, eivät olleet mitään, siis Aadamin pahan pojan verenperimää, nefi-elämän jättiläismäistä kookkautta, tavallisina kuolevaisina ihmisinä voidaan tulkita kirjaimellisesti tai kuvannollisesti, mutta he olivat varmasti suuria. Sotureita kirjan toinen puolisko on tasa-arvon vertauksia, apokalyptinen kertomus ihmisen pojasta ja muinaisista päivistä. Nämä muinaiset Jeesuksen profetiat ovat täysin johdonmukaisia Raamatun kanssa, ja niillä on huomattavia yhtäläisyyksiä ilmestyskirjan kanssa. Tähtitieteellisessä kirjassa kerrotaan yksityiskohtaisesti tähdistä ja niiden roolista. Fantasiavisiot ovat koko ihmiskunnan historian kattava profetia. Aikojen alusta lopun aikoihin ja viimeiseen tuomioon kaikki menneisyydessä, nykyisyydessä ja tulevaisuudessa ennustetaan tarkasti. Viikkojen profetian rakenne on verrattavissa Danielin kirjaan. Viimeinen osa toimii muistutuksena siitä, miten meidän pitäisi elää. Hän kertoo vielä elämänsä opetuksista ja viisaudesta sekä siitä, että me kaikki olemme Jumalan alaisia. Lopuksi Noran osat ovat Nooan tarina, jota ei ole aiemmin tunnettu. Raamatussa saamme tietää enemmän hänen tehtävästään pelastaa koko ihmiskunta, sekä hänen isänsä ja hänen isänsä isän murheista, sekä hänen isänsä ja isoisänsä,
Metusalahin huolista jokainen sävellys on ainutlaatuinen, mutta niillä kaikilla on yhteinen teema. Jumalattomien rangaistus ja hyveellisten siunauskirja sisältää tässä vielä useita viittauksia, jotka kaikuvat Raamatusta, vaikka Raamattu opettaa, että hänet otettiin taivaaseen monta vuotta. Noan syntymän jälkeen vain yksi. Henok luku 10 jakeet 1-3 mainitaan Raamatun mukaan puhui pyhin ja suurin sitten Lameksohnille Urielin läsnä ollessa, mene minun nimessäni Noan luo ja kerro hänelle vedenpaisumuksesta ja kerro hänelle ajasta, jolloin koko maa romahtaa sinun nimessäsi, minun nimessäni tulva, jonka tarkoitus on murtautua koko maan ylle ja pyyhkiä pois kaikki, mitä siellä on. Raamatussasi ei koskaan mainita, että hän palasi maan päälle sen jälkeen, kun hänet oli viety taivaaseen. Hän olisi voinut tietää Noasta ja vedenpaisumuksesta, jos hän olisi vielä kirjoittanut kirjan, tässä kirjassa, tässä vielä 10 luvun jakeet, 9. Jumala syyttää demonia nimeltä Asael kaikesta maan saastumisesta ja väittää, että koko maa on saastunut sen toimista, joka näki heidät ja opetti häntä tekemään kaikkea pahaa. Raamatussa ei mainita muita demoneja kuin Lucifer, joka tunnetaan myös nimellä saatana tai paholainen, mikä ei tarkoita, etteikö muita demoneja olisi olemassa, mutta niitä ei vain mainita nimeltä, ja saatanaa syytetään viime kädessä maailmamme ongelmista, koska hän on synnin tekijä. 1. Johanneksen evankeliumin 3. luvun 8 jakeessa Jeesus sanoo, että jokainen, joka tekee syntiä, on perkeleestä, koska perkele tekee syntiä. Alusta alkaen Jumalan poika ilmestyi tuhoamaan paholaisen teot. Myös Eenokin kirjan luvun 13 numerot 5 ja 6 osoittavat, että langenneet enkelit ovat katuneet rikkomuksiaan. Toisaalta Raamattu opettaa, että saatana ja hänen enkelinsä hukkuvat helvetin tuleen. Sitten taas sanotaan niille, jotka ovat hänen vasemmalla kädellään, menkää pois minusta te kirotut ikuiseen tuleen, joka on valmistettu paholaiselle ja hänen enkeleilleen, se sanoo Matteuksen 25. Se tosiasia, että paholainen ja hänen enkelinsä on tuomittu kirkkaaseen tuleen, osoittaa, että he eivät ole halukkaita tekemään parannusta, koska jokaiselle, joka tekee parannuksen vääryyksistään, luvataan pelastus helvetin tulesta. Siksi hän ei horju lupauksissaan, kuten jotkut luulevat, vaan hän on kärsivällinen meidän kanssamme, eikä halua kenenkään menehtyvän. Mutta kaikkien pitäisi tehdä parannus kirjassa, ei vain väitetä, että ne demonit ovat tehneet parannuksen, vaan siinä myös kirjoitetaan, että ne demonit eivät alkuperäisen kapinansa jälkeen enää kyenneet saamaan yhteyttä Jumalaan julistamalla, että he eivät enää voineet kommunikoida Jumalan kanssa tai nostaa silmiään taivaaseen asemassa luvussa 1. Saatana pystyi kuitenkin puhumaan suoraan Jumalalle taivaassa toimeksiannosta, ja hänen uskollisuudestaan kirjassa esitetään edelleen Jumala taivaassa epäraamatullisella tavalla, siksi taivaan käsite kuvataan myös eri tavalla Ilmestyskirjan luvussa 21 ja jakeessa 21. Taivaan lattia kuvataan kullasta sen sijaan, että kaupungin katu olisi tehty läpikuultavasta lasista, sen ajateltiin olevan puhdasta kultaa kirjan mukaan. Vielä luvussa 14 jakeessa 10 sen rakenne oli kristallia. Tämä on vain yksi monista ristiriitaisuuksista kirjan Still ja Raamatun taivaan kuvauksen välillä. Kirjan Still 14 luvun jakeissa 9-25 on paljon muitakin. Monet kirjan Still astronomisista ja meteorologisista epäsäännöllisyyksistä ovat ristiriidassa sekä Raamatun että nykyaikaisten tieteellisten tutkimustulosten kanssa. Kirja Still toteaa esimerkiksi 33 luvun jakeissa 1-4, että kirja Still on kartoittanut ja laskenut kaikki taivaan tähdet. Jeremian 33 luvun jakeessa 22 toisaalta tiedetään, että tähtien laskeminen niiden valtavan määrän vuoksi on fyysisesti ja mahdollisesti mahdotonta.
Tähtitieteilijät arvioivat, että pelkästään Linnunradassa on noin 100 miljoonaa tähteä miljoonien ja taas miljoonien muiden galaksien lisäksi, ja että tuuli, lumi, lumirai, kuurot ja kuu tässä kirjassa luvussa 41 kaikki tulevat taivaalla olevasta puisesta säiliöstä. Tämä on järjettömän järjetöntä ja epäraamatullista. Ehkä voitte ymmärtää, miksi tätä kirjaa ei ole vielä sisällytetty Raamattuun, mutta tätä kirjaa on kuitenkin kuvailtu sekä inspiroivaksi että sydäntä särkeväksi. Se on suunnitelma kaikesta, mitä menneisyydessä on tapahtunut, nykyisyydessä ja tulevaisuudessa. Menneisyydessä, nykyisyydessä ja tulevaisuudessa, alkaen Genesiksestä ihmisen poikaan, Jeesukseen, Kristukseen piilotettuun tuomiopäivään kirja. Tässä on edelleen lähes koko Raamattu yhdessä kirjassa, mutta pääkysymys on, miksi sitä ei ole sisällytetty. Raamattuun kirja on mielenkiintoista luettavaa, mutta pidä mielessä, että ensimmäinen kirja tässä ei ole vielä pyhä kirjoitus, joka tarkoittaa, että kirja ei ole Jumalan innoittama teksti, oli erittäin mainittu useissa varhaiskirkon kirjoituksissa, apokryfikirjoissa kirjattavissa oleva teksti. Kirja luokitellaan edelleen pseudografiseksi kirjallisuudeksi, mikä tarkoittaa, että kirjoittaja ei ole se, joka hän väittää olevansa, mikä on järkevää, kun ottaa huomioon, että tässä mainitaan vain yksi kirja, ja Raamatussa sanotaan, että se tuotiin vain taivaaseen, joten on paljon todennäköisempää, että kirjan kirjoitti jälkikäteen joku, joka väittää olevansa alkuperäinen kirjoittaja täällä, joten kristityt, jotka haluavat oppia evankeliumin opetuksia, eivät löydä tästä kirjasta mitään apua. On kuitenkin mahdollista, että Juudas lainasi siitä, koska se oli laajalti tunnettu hänen aikanaan, ja kohta, josta hän lainasi, sisälsi joitakin inspiroivia totuuksia, jotka vahvistivat hänen asiaansa. Evankeliumin etiopialainen kirja tästä eteenpäin on todistajan kaltainen graafinen teos ja todellinen kirja tästä eteenpäin, koska kirja tästä eteenpäin kirjoitettiin sen jälkeen, kun Kristus yritti koota yhteen lausunnot tästä eteenpäin filosofiansa ja opettajiaan, jotka Metusela jättää pois suullisen perimätiedon vuoksi, koska lähde ja on luotettava.